Joo, mä lähden tosiaan nyt hakemaan tuota pakettia. Mä sain viestin siitä, että olisi valmiina noudettavissa. Ja se ei kovin kaukana ole. Se on tässä ihan vieressä. Täällä meillä on BC-varaosia saa täältä tilattua. Joo, alustasarjaa täällä. Ja tosiaan avataan seuraavaksi paketti. Katsotaan paketin sisältöä ja isketään autoa kiinni. Let's men. Otetaan kilppeet ulos ja sitten mennään asentaa itse autoon. Nyt on otettu pakkaukset pois ja tosiaan takajouset, jousilautaset, takaiskarit, etuiskarit ja jäykkyys säädettävät kaikki on. Ja nää nyt viskasta autokin. Ensimmäinen irti. Nyt meillä on iskari paikallaan ja sit laitetaan tämmöset BC:n omat suojapussit tohon ympärille. Niin kierteet pysyy sitten puhtaina ja tarpeen mukaan jos tarvii säätää, niin ei oo kierteet täynnä paskaa. Nää semi simppeli laittaa tää tarrakiinnityksellä ja se tulee ihan noin tonne ympärille. Joo, eli tältä se nyt näyttää ja mä tosiaan valottein tossa kans uudestaan ja kyllä se nyt vähän matalampi on ja siihen tulee sitten isompaa vannetta ja ET-lukemat mitattiin kohilleen ja tilattu on siis noin vanteet, mitkä sinne tulee, niin katsotaan sitten kun ne tosta saapuu, että miltä se näyttää. Mutta nyt siinä on se BC:n alusta alla.
se oli tällä kertaa tämmönen video. Toivottavasti tykkäsit. Laita kanava tilaukseen, jos tämmöiset videot jatkossakin kiinnostaa ja näiden autojen parissa tekeminen, niin ei siinä. Me nähdään taas ensi kerralla ja se on tällä kertaa. Morjes!